Torstain safkana rajuusti nauravat nakit ja ranskalaiset. On siinä vähän vihanneksia myöskin. Kyllä, ketsuppia, jalapenoja ja tällä lailla. Ruokajuomaksi sitten sitivissyä. Tällä hetkellä vielä on tyhjä tuoppi, mutta kohta ei ole enää. Ja suhari siellä huokailee. Joo. Minkähän makuusta tämä oikein on? Kyllä kun olisi se rasvakeitin, niin tulisi näistä rannareista himpun verran parempia. No. Kyllähän näitä nyt pahimpaan nälkään syö. Mutta rasvakeittymistä tulisi kyllä paljon paremmat. Nämä nakit kyllä todellakin oikein röhöttää naurua. Ehkä olisi saanut pikkusen olla vielä pitempään uunissa. Vähän väriä ottaneet, mutta eiköhän nämä kelpaa ihan tälleenkin. Eikä ole jauhonakkeja, vaan semmosia kunnon nakkeja. Lihapitoisuus on 90%. Kyllä ne nämä jalmarit on semmoisia herkkujen herkkuja, että oksat pois. Kaiken kaikkiaan ihan kohtuullisen maistuva setti. Joo. Tämmönen on torstain eväs. Kyllä tällä satsilla varmaan muutaman tovin jaksaa taas eteenpäin. Näin minä uskoisin. Näihin herkullisiin kuviin ja tunnelmiin. Moi moi!